Ollaan Liisa torilla keskustassa. Hyvät puitteet, talviolosuhteet, tuossa noin jäädytetään tuohon talveksi ja kesällä pystyy harrastamaan kaiken näköisiä, kun tuossa tuo tekonurtsi. Hyvät puitteet täällä sitten tuossa vieressä on tommoset, että pystyy vähän kuntoilemaan myös. No mä en oikein viihdy niin paljon koton, että aika paljon mä tykkään käydä keskustassa pyörimässä kahvilia. Sillä niinku kuluttaa aikaa, että tuo keskusta on se oikein oiva vaihtoehto, siellä on tosi paljon hyviä kahviloita. Ja sitten vielä kun saatiin toi puuvilla tohon, niin se vähän kilpailuttaa tota tilannetta tossa noin, niin kaikki panee koko ajan parastaa. Niin kaikki on tuossa lähellä, ei ole mitään isoja siirtymisiä. Ja semmonen tiivis tunnelma, niin kuin aika lailla on näin. No semmosia mopovuosia, kun vedettiin ympäri kaupunkiin, niin ne on jäänyt hyvin mieleen. Semmosta niinku moporallia vedetty pitkin keskustaa ja aika vähän mitä mun kaveriporukkaa oltais niinku siinä nuoruudessa oikeastaan millä tavalla niinku istuskeltu tuossa kävikseltä tai mitä se ylipäätänsäkään. Et se on hieno asia, että nyt on löytänyt nuoret myös semmoisen niinku tuossa kaupungissa, että löytää sieltä niinku omia aktiviteetteja. Joo, kyllä se aina sillä lailla, että jos ei ole pelipäivä, niin käydään aina reenin jälkeen käydään jossain syömässä lounaa ja sitten sen jälkeen mennään vielä tuo johonkin kahvilaan. Ja sitten on muodostunut tämmöinen perinne, mikä on ollut jo iät ja ajat. Iltalehden 10 urheilukysymys, niin on aina semmoinen niinku perusaine siihen, että se on hyvä ajaviihde, että ei ole niin pitkä päivä sitten taas kotona, ei tarvitse istuskaa siellä. Ja sitten ulkopaikkakuntalaisille myös se on hyvä, että ei tarvitse nimenomaan olla kotona koko ajan, että saa vähän niinku tappaa sitä päivää jossain muualla. Ja kyllä mä toi ihan hyvin allekirjoitan, että ei ole, jos puhutaan porilaisista ihmisistä, niin kaikki ei ole ehkä helposti lähestyttäviä ja kaikki on aika suoria, että saa semmoisen hyvä niin kuin, mun mielestä on hyvä piirre, että kaikki on omalla tavallaan niin kuin omia itteensä. Kaikki ei sitä heti aina ymmärrä, että joutuu vähän aikaa sisäistämään sitä asiaa, että onko toi ihan tosissaan, mutta paikkaan tämä on kyllä hyvä. Että en, niin kuin, vaikea olisi nähdä, että sit joskus kun asettuu urheiluuran jälkeen johonkin, niin kyllä mä luulen, että sitä rakas kotikylä on kyllä. Kyllä mä sanoisin, että mä aika ylpeä oon. Että ei mun tarvi millään tavalla, jos mä menen johonkin tai menen johonkin, niin että mä peittelen sitä tai sanoisin, että mä oon jostain muualta. Ja puhun ihan sillä lailla, mitä suuhun tulee. Että ei tarvi niinku miettiä, että mitä sanoo ja millä tavalla se sanoo. Kyllä mä sanoisin, että kyllä mä aika ylpeä porilainen oon. No tossa on muutama vuosi ollut nyt putkeen sillä lailla, kun tullut eri paikkakunnat, niin on vähän kyselty paikkoja. Ja mä oon itse ainakin sanonut aina niin semmosia, mistä mä tykkään, semmosista paikoista, tai ruokapaikkoja ja tommosia niin ihan perusjuttuja, mistä kaikki lähtee liikkeelle, että missä on mitäkin. Ja tommosia, niin kuin, mä sanoisin, että ne on ihan perusjuttuja. Totta kai, kun tulee jostain muualta tänne, niin ei ole hajuakaan, että missä on mitäkin. Niin kyllä se jeesaa heti, kun tulee joukkueeseen, että tietää vähän, että missä päin on mikäkin paikka. Joo, nyt on kyllä ollut tässä näin ihan viime viikosta asti ollut sillä niin sanottuja pakkovoittoja. Nyt ei ole vaan saatu niin paljon niitä, mitä ollaan haluttu. Et nyt on niin kuin viimeinen hetki, nyt tuleva perjantai, tuleva lauantai. Niin sieltä on pakko alkaa kairaa pisteet, että jos täällä halutaan pelata vielä playoff-kiekkoa. Se on vaan niin kuin, se on kylmä totuus. No, kyllä se tavallaan aisti jo tuossa viime viikosta, että parannettiin tuota peliä. Että nyt on niinku pakko parantaa. Kaikki on pakko nostaa vähän profiilia ylöspäin. Et mä uskoisin, että toi tulee hyvä viikonloppu Ässille nyt. En mä tiedä, vaatiiko se. Että kyllä se lähtee ihan jokaisesta äijästä. Että se pitäisi olla niinku ammattiylpeys, että jokaista peliä lähdetään voittaa. Ja ihan sama, mitä se on se, mitä taululla on lukemat, niin pelataan loppuun asti. Se on mun mielestä ainakin on niinku urheilussa tärkeintä. Ja enkä ole kovinkaan vuoden porilaisen suustakaan kuullut sitä, että luovutettaisiin jossain kohtaa. Sitten jos haluaa luovuttaa, niin sit pitää luovuttaa johonkin lähteä johonkin muualle. Täällä pelataan kaikki pelit loppuun asti.